Yhteistyö Helenin kanssa on sujunut erittäin positiivisesti. Aurinkovoimalla rakentamiseen liittyy paljon kaikennäköisiä hakemuksia ja lupia, ja Helen on hoitanut ihan kaiken niin kuin tarjouksesta voimalla rakentamiseen asti ja lopputarkastukseen. Kun liikutaan hiukan tällaisella tuntemattomilla vesillä eikä välttämättä asiantuntijuutta aurinkopaneeleista, niin se löytyy sitten kyllä heiltä. Meillä on Helenin kanssa jo pitkä yhteistyö erilaisista energiaa ja jäähdytysratkaisuista, ja nyt ollaan laajennettu yhteistyötä Scandic Grand Central Helsinki -hotellihankkeessa. Helenillä on erittäin asiakaslähtöinen, joustava ote toimintaan ja pystyvät myös reagoimaan nopeasti tarpeen vaatiessa. Kannattaa vertailla hintoja, mutta kannattaa vertailla myöskin sitä, että mitä se sillä rahalla saat.